Enkä turha pyydä anteeks hiiril, se kruisaa toi sun Lamborghinil. Muistimen kärjillä ronteet viilsit, sä huomaat tuiman katseen silmistä. Onks sul Toni kivaa? Tää on niinku, tää on räppäri elämä. Me ollaan kuvattu ehkä 40 minuuttia, me lähdettiin jo kahvitalolle. Me ollaan niin aktiivisia tänään. Noi, MPR-jätkien naamat menee nyt vähän tolleen. Niillä on muuten hyviä biisejä. Käykää kattoo MPR YouTubesta. Representing Meripori. Yo! Oh my god. Heippa kultaseni. Moi. En puhunut sinulle. Woo! Siis tämmöstä mun työ on. Woo! Is everything okay? Yes! Tuntuu niin väärältä, kun täällä ei ole ketään muuta. Älä! Hei, tossa toi numeroita. Tosta kolme. Okei. Etsi. No niin, sinänsä. Lähetään etsiä 39 vai? Juu, nyt lähetään. Nyt seikkaillaan. Sitten lähetään. Lähdetään etsimään. Jee, onneksi täällä ei ole montaa tuolia. Voi raputsi, kato. Siinä on niinku Oulu, Oulu, Pori ja Seinäjoki represent. Kaksi sekuntia aikaa. 3-2 Sportilla. Tyhjä maali. Vedä maaliin. Saatan nopeampaa sulta niinku sisään. Yleensä kaikki ottaa videoja ja kuvia siitä, kun mennään hienoon ravintolaan syömään, niin sä olet tästä. No tää on meidän kuvauseväät. Miks et vienyt meitä hienoon kahvaan? Täällä on disco valmi päällä. Kulkummat silmäpustit voi ihmisellä olla. Mitä? Sanoit tummat! Erittäin suuret. Onks mulla sun mielestä suuret silmäpussit? Ei, mä kuulin väärin. Joo, jonnekin sit pitää tunkea, mutta ei sit tosta maasta kyllä näy mihinkään. Joo, okei. Hyvä homma siellä, mennä. Kiitos, Tatu, kun osallistut. Joo, ryhmäkuvaukset saatiin tehtyä ja nyt mä pääsen editoimaan, kun selvisin tänne.
semmoset kuvaukset oli.